meidän vanhempien nuoruudessa pelättiin aika paljon ydinaseita ja ydinsotaa. Ja edelleen totta kai tämä näkyy monissa leffoissa, kirjoissa ja telkkarissa. Moni on katsonut vaikka Chernobyl-sarjan, mikä käsitteli ydintuhoa. Mutta onko ydinaseet ja ydinsota todellinen uhka nykyäänkin meidän elämässä? Ja jos on, niin miksi siitä ei puhuta? Tästä puhutaan tänään tällä videolla. Tällä hetkellä todennäköisesti 9 maalla on oma ydinase. Ja ydinaseita on maailmassa noin 13 400. On laskettu, että näillä ydinaseilla voisi tuhota kaikki maapallon yli 100 000 ihmisen kaupungit ja tappaa välittömästi noin puolet maapallon väestöstä. Jos tätä laskee nopeasti Suomen kohdalla, niin meillä menisi tässä Helsinki, Espoo, Tampere, Vantaa, Oulu, Turku, Jyväskylä, Kuopio ja Lahti. Pori selviäisi täpärästi, mutta mä en usko, että Pori Jatse järjestettäisiin hirveän nopeasti uudelleen, joten ei tässä nyt juhlia vielä voi. Käytännössä vain joitain tuhansia näistä aseista on jatkuvasti käyttövalmiina. Mutta on realistisia skenaarioita, että jos vaikkapa Yhdysvaltain ja Venäjän välillä syttyisi nyt ydinsota, niin siinä kuolisi yli 100 miljoonaa ihmistä. Ja lisäksi tämä aiheuttaisi muita kuolemia ja terveyshaittoja esimerkiksi säteilyn takia ja valtavia haittoja meidän ympäristölle ja luonnolle. Kuten näistä katastrofileffoistakin on opittu, niin näitä ympäristövaikutuksia ei kannata aliarvioida. Säteily voi heikentää ruoan tuotantoa niin paljon, että yli 2 miljardia ihmistä joutuisi tässä tilanteessa nälänhätään. No, huono uutinen on sitten se, että ydinaseet ja niiden tuhot ei välttämättä ollenkaan aiheudu sodasta, vaan ne voi tapahtua vahingossa. Tämä on asia, mistä mä järkytyin ehkä eniten, kun mä aloitin opinnot maailmanpolitiikan tutkimuksessa Helsingin yliopistossa. Mulle selvisi, miten monta läheltä piti tilannetta maailmassa on ollut, joista on melkein syttynyt ydinsota, vaikka kukaan ei ole halunnut sitä. Näitä historiallisia esimerkkejä löytyy todella paljon. Tammikuusta 1961 Yhdysvallat melkein tuhosi osan omaa osavaltiotaan Pohjois-Carolinaa, kun pommikone joutui syöksykierteeseen ja sen kantamat pommit putosivat. Toisen pommeista varmistin irtosi putoamisen yhteydessä. Oli pelkästään sattumaa, ettei se räjähtänyt. Tästä olisi tullut valtava ydinkatastrofi. Espanjan rannikolla tammikuussa 1966 pommikone törmäsi tankkauskoneeseen. Pommikone repeytyi, tankkauskone räjähti ja kaikki siinä olleet kuolivat. Pommikoneesta miehistö ehti hypätä, mutta yksi pommi löytyi rannalta räjähtämättömänä ja toinen vasta parin kuukauden päästä. 2 pommia oli kuitenkin räjähtänyt osittain ja levittänyt plutoniumia ympäristöön. Sitä oli päätynyt esimerkiksi läheisille tomaattipelloille. Onnettomuuksia on sattunut myös ihan paikoillaan oleville ohjuksille. Vuonna 1980 Arkansasissa työntekijä pudotti pistorasian ohjaussiiloon. Pistorasia putosi yli 20 metriä ja lävisti ohjuksen aiheuttaen ison räjähdyksen, jossa kuoli 1 ja loukkaantui 21 henkilöä. Koko tukikohta tuhoutui. Nämä kaikki vahingot eivät ole kaukaista historiaa. Ydinaseiden käsittelyssä sattuu virheitä säännöllisesti ja iso osa niistä ei koskaan nouse julkisuuteen. Vuodelta 2007 voidaan nostaa esiin esimerkiksi tapaus, jossa Yhdysvaltain armeija lastasi erehdyksessä 6 toimivaa ydinasetta hävittäjään, joka lennätti ne Louisianaan. Nämä aseet oli tässä koneessa 1,5 vuorokautta ilman mitään riittäviä turvatoimia. Me voitaisiin oikeastaan istua tässä tuntia ja luetella kaikkia absurdeja onnettomuuksia, mutta olisi aika tärkeää esittää seuraava kysymys. Miksi mailla on ydinaseita? Ydinaseet on valtava uhka meille kaikille ja luonnolle, ja niitä on äärimmäisen kallista ja vaikeaa säilyttää turvallisesti. Yhdysvallat ja Venäjä omistaa 90% maailman ydinaseista. Tämä johtuu kylmästä sodasta. Se on jättänyt vaikutuksensa siihen, että nämä valtiot on halunnut ydinasevarustella toisiaan vastaan. Yhä nykyäänkin ajatellaan, että ydinaseet lisää valtioiden vaikutusvaltaa kansainvälisessä politiikassa. Perusajatus on se, että valtiota vastaan ei uskalleta hyökätä, jos sillä on ydinase. Tämä toimiikin tavallaan, koska esimerkiksi Pohjois-Korean olisi paljon vaikeampi käyttäytyä sillä tavalla, kun ne nykyään käyttäytyy, jos niillä ei olisi sitä ydinasetta. Mutta mä ajattelen, että millään taholla ei pitäisi olla valtaa päättää siitä, kuoleeko vai elääkö miljoonat tai jopa miljardit ihmiset. Tämän takia mä tuen vahvasti ydinaseiden vastaista työtä, esimerkiksi ICAN-järjestöä, jolle on myönnetty myös Nobelin rauhanpalkinto. Onneksi tällä työllä on saatu aikaan myös paljon käytännön saavutuksia, koska ydinaseiden määrä on pudonnut merkittävästi kylmän sodan jälkeen, ja tämä on tosi positiivinen merkki. Mutta tiesitkö, että ydinaseet on itse asiassa kansainvälisen lain vastaisia?
Nyt 50 maata on ratifioinut YK:n ydinasekieltosopimuksen ja se on astunut voimaan tammikuussa. Valitettavasti tämä YK-sopimus ei kuitenkaan vielä lopeta ydinaseiden käyttöä, koska monet ydinasevallat, kuten Yhdysvallat, on ilmoittanut, että ei aio lähteä tähän sopimukseen mukaan. Tähän loppuun mulla on tärkeä toive Suomelle. Monet maat jää edelleen tämän YK:n ydinasekieltosopimuksen ulkopuolelle, ja valitettavasti Suomi on yksi niistä. Mä toivon, että Suomi astuisi tässä historian oikealle puolelle ja lähtisi mukaan oikeasti torjumaan ydinaseiden uhkaa ja edistämään rauhaa. Ja tämän Suomi voi päättää. Me voidaan yhdessä vaikuttaa siihen, että Suomen päättäjät ottaa ydinaseiden uhan vakavasti ja vie Suomen tähän sopimukseen. Ja mä toivon, että me tehdään yhdessä töitä sen puolesta, että tulevien sukupolvien ei enää tarvitsisi elää ydinaseiden pelon varjossa.